No niin, hei, tervehdys. Tällä viikolla tuli muutama puhelu noista Axiom-näytöistä ja vanhemmista tuulimittareista. Ja yksi oli itse asiassa liittyy autopilottiin, että miten niitä saa yhdistettyä ja mitä kaapeleita tarvitaan. Niin mä ajattelin, että mä teen teille tämmöisen pienen videon, niin tästä näkee että kuinka helppo se on ne mittarit siihen liittää. Mä käännän tuota kameraa hiukan tuohon pöydälle, niin tossa on tommonen C-Talk-konverteripaketti ja se mitä siinä tulee mukana, eli me tarvitaan tää konverteririma. Ja tässä rimassa on tää ero tavalliseen C-Talk NG-rimaan sillä tavalla, että tässä on yksi napa keltainen ja sitten meillä tulee tää kaapeli, joka tulee tässä paketissa myöskin. Niin me liitetään tähän keltaiseen tää kaapeli, missä on keltainen pää, luonnollisestikin. Sitten tämä verkko tarvii aina virransyötön. Meillä on tässä paketissa mukaan virtakaapeli. Se virtakaapeli menee jompaa kumpaa valkoiseen, ei ole väliä kumpaan laittaa. Ja sitten aina verkossa on päätevastukset. Tulee mukana 2 kappaletta. Ja niitä on aina 2 kappaletta. Niitä ei ole 3 kappaletta, niitä ei ole 1 kappaletta, vaan niitä on 2 kappaletta. Sitten meillä jää yksi tyhjä siihen, niin siihen me sitten liitetään Axiomin mukana tuleva kaapelin pätkä. Eli Axiomin virtakaapeli on haarakaapeli ja siinä toisessa päässä on NMEA-liitin. Niin me ruuvataan tämä siihen kiinni ja sitten me saadaan tähän rimaan sopiva pää ja laitetaan se tuohon. Ja nyt meillä on sitten liitettynä se Axiom siihen vanhaan mittariin tai autopilottiin tai näihin vanhempiin C-Talk laitteisiin. Ja virran syöttö on 12 volttia. Ei muuta kuin kytkemään. Ja sitten kun te tarvitte näitä tarvikkeita ja laitteita, niin www.konelahdenmaa.fi. Sieltä löytyy Reimarinen tuotteet ja meillä on hyvä opastus ja neuvonta myöskin. Olkaa yhteydessä.